presidentti Alexander Stubbin ensimmäiseen lehdistötilaisuuteen. Välkommen till republikens president Alexander Stubbs första presskonferens. Tilaisuuden aluksi tasavallan presidentti kertoo muutaman sanan päivän tunnelmista ja sen jälkeen on kysymysten aika. Olkaa hyvä. Joo, kiitos takia. Hyvää iltapäivää. Eftermiddati tialla. Se tehtäisiin sillä tavalla, että kävisin läpi muutamia ehkä tunnelmia ja tunteita tältä päivältä ja sitten sen jälkeen muutama sana substanssista ja lopuksi muutama sananen tulevista matkoista, jotka meillä on jo kalenteroituna. Eli ensimmäiseksi niin tietysti päällimmäisenä on kiitollisuuden tunne ja tunne siitä, että on saanut olla läheistensä kanssa näinkin suurena päivänä ja kokea virkaan astujaiset. Kun en taisin tuossa virkaan astujaisessa puheessakin todeta, niin tehtävä on ilman muuta ihmistä suurempi ja jollain tavalla sen tänään sitten myös tunsi. Oli hienoa saada viettää paljon aikaa presidentti Sauli Niinistön ja Jenni Haukion kanssa. Saimme vaihdettua ajatuksia siitä, mitä presidentin tehtävä ja puolison tehtävä pitää sisällään. Ja oikeastaan aamu alkoi sitä kautta. Eli monella tapaa tunteellinen päivä. Mä ymmärrän hyvin tämän tehtävän vaativuuden ja sen mukanaan tuoman vastuun. Ja senkin takia lähden ilman muuta liikkeelle maailmantilanteeseen salliessa niin rauhassa maltilla, mutta sitten myös päättäväisesti tiedostaen, että me olemme todellakin ulkopolitiikan murroskohdassa. Haluaisin myös erityisesti kiittää presidentti Niinistöä ja Jenni Haukiota siitä, jotka ovat tehneet Suomen eteen viimeisen 12 vuoden aikana. Substanssipuolelta toistan sen, minkä sanoin virkaanastujassa puheessa. Edessämme on uusi aikakausi, joka tietysti juontaa juurensa siihen, että me olemme sotilaallisesti liittoutunut maa ja me olemme NATO-jäsen. Saan perintönä vahvan ja yhtenäisen Suomen ja tuun tietysti tekemään kaikkeni sen eteen, että 6 vuoden päästä Suomi on edelleen maailman paras maa meille suomalaisille. Oma ulkopoliittinen linjani lähtee arvopohjaisesta realismista, jossa käytännössä on 2 pilaria, joista ensimmäinen on idealismi, vahva usko arvoihin, vapauteen, tasa-arvoon, oikeudenmukaisuuteen, ihmisoikeuksiin, perusoikeuksiin, demokratiaan. Se on se perinteinen suomalainen ulkopoliittinen linja. Mutta se realismi, toinen pilari, lähtee liikkeelle siitä, että me edelleen ylläpidetään vahvaa puolustusta nykypäivänä tietysti osana liittokuntaa, eli NATOa. Ja realismi on myös sitä, että meidän on ymmärrettävä, jos me haluamme ratkaista maailman suuret ongelmat, ilmastonmuutos, maahanmuutto, teknologian murros, pandemiat ja niin edespäin, niin silloin pitää tehdä myös yhteistyötä sellaisten maiden ja ihmisten kanssa, joiden kanssa arvoja ei jaa. Tulen johtamaan ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa hallituksen eli valtioneuvoston kanssa ja pidän omalta osalta huoleni siitä, että yhteistyö eduskunnan ja valtioneuvoston kanssa on saumatonta. Olen jo epävirallisesti tavannut valintani jälkeen muun muassa puhemies Halla-ahon. Olen tavannut puolueiden puheenjohtajia Li Anderssonin, Antti Lindtmanin. Olen tavannut ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Kimmo Kiljusen ja puolustusvaliokunnan puheenjohtajan Jukka Kopran. Ja tulen jatkamaan näitä tapaamisia. Ehkä 2 tällaista erityishuomiota. Ensimmäinen on se, että heti miten mahdollisimman pian tulen kutsumaan sekä ulkoasiainvaliokunnan että puolustusvaliokunnan tänne linnaan keskustelemaan turvallisuuspoliittisesta tilanteesta. Ja tulen myös kutsumaan eduskuntaryhmät erikseen käymään ja keskustelemaan ulko- ja turvallisuuspolitiikasta seuraavien kuukausien aikana. Tulevasta ohjelmasta suunnitelmat on tietysti aloitettu. Vi har börjat våra planer vid det här skedet. Maanantaina tulen tapaamaan Euroopan parlamentin puhemiehen Roberta Metsolan, jolla oli
käynti Suomeen muutoinkin, mutta ehkä kaksi sellaista tärkeämpää matkaa. Ensimmäinen matka tulee olemaan 7.3. Menen yhdessä Norjan pääministerin kanssa tarkastamaan Nordic Response NATO-harjoitukset tuolla Pohjois-Norjassa. Ja sitten ensimmäinen virallinen valtiovierailu tulee olemaan tietenkin Ruotsissa 23. ja 24. päivä 4. Alltså första statsbesöket kommer att bära av i Sverige den 23 och den 24 april. Tässä välissä tulen tietenkin tekemään työmatkoja, mutta niistä informoimme sitä mukaan, kun ne vahvistuvat ja niitä tehdään. Olemme myös aloittaneet suunnitelmat ensimmäisille kotimaan matkoille, josta tullaan informoimaan tarkemmin seuraavien viikkojen aikana. Ja kaikki työ lähtee tietysti liikkeelle jo heti huomenna, mutta jatkuu maanantaina. Eli näillä sanoilla niin otan mielellään vastaan kysymyksiä tai jäänä i muut frågor. Kiitos. Aloitetaan sieltä oikeasta reunasta. Matti Koivisto Yle Uutisista. Tuossa vaalien loppusuoralla käytiin paljon keskustelua ydinenergialain uudistamisesta ja kantanne oli se, että ydinaseiden liikuttaminen Suomen alueella pitäisi mahdollistaa, niin aiotteko nyt presidenttinä lähteä jollain tavalla edistämään tätä asiaa? Lähtisi liikkeelle siitä, että ydinasepelotteen pitää olla meillä Suomessa todellinen ja sitähän se on, koska NATO käytännössä antaa meille 3 pidäkettä jäsenyytemme myötä, josta ensimmäinen on sotilaallinen, eli sotilaat, toinen on ohjukset, eli ammukset, ja kolmas on ydinasepelote, joka tulee Yhdysvalloilta. Silloin, kun meidän liittymissopimus allekirjoitettiin, niin pidettiin selvänä sitä, että Suomi on osa tätä ydinasesateenvarjopelotetta. Se, mitä sitten hallitus ja eduskunta päättää ydinenergialaista, on erillinen asia. Siihen ei tasavallan presidentti puutu. Pidän tärkeänä sitä, että meillä ydinasepelote on ja sen sateenvarjo alla oleminen on todellinen. Jatketaan siitä oikeasta reunasta. Arvoisa tasavallan presidentti, puheessanne otitte esille, että olette valmis tekemään vaikeita päätöksiä turvallisuuteen liittyen, jos niitä vaaditaan. Ja totesitte, että puolustusvoimiemme valmius ja toimintakyky on kriittinen osa kykyämme ylläpitää rauhaa. Minkälaista kansainvälistä pääomaa puolustusvoimien suorituskyky Suomelle antaa ulko- ja turvallisuuspolitiikassa? Oletteko valmiita tasavallan presidenttinä lähettämään tarvittaessa suomalaisia sotilasyksiköitä Naton operaatioihin ulkomaille? Ja alkaako tämä 5000 sotilaan ammattireservin suunnittelu, josta vaalikampanjassanne puhuitte? Kiitoksia. Lähtökohtana tietysti on se, että meidän puolustusvoimien kehittäminen on jatkuvaa. Se ei missään vaiheessa pysähdy. Jos me katsomme kokonaisuutta tällä hetkellä, niin me olemme uudistaneet merivoimat ja me olemme uudistaneet ilmavoimat. Siis merivoimat 4 korveten kautta ja sitten ilmavoimat tietysti 64 FA-35 hävittäjäkoneen myötä. Halusin tuossa kohtaa puhetta korostaa sitä, että jotta pystytään ylläpitämään rauhaa, niin silloin pitää myös olla vahvat puolustusvoimat. Ikään kuin ne ovat omalla tavallaan kolikon 2 eri, mutta kuitenkin samaa puolta. Olenko valmis lähettämään suomalaisia sotilaita NATO-operaatioihin? Se on ilman muuta selvää. Ja sehän lähtee tietysti siitä, että se on osa meidän velvollisuutta. Toisaalta me olemme lähettäneet suomalaisia sotilaita NATO-operaatioihin jo lähes 30 vuotta. KFOR, IFOR, näistä esimerkkeinä sitten tietysti ISAF Afganistanissa, eli en näe siinä mielessä toimintaa erilaisena. Nyt on sitten kysymys siitä, että millä tavalla me toimimme rauhan aikana Natossa, ja tässäkin päätökset on jo tehty merivoimien kohdalta ja ilmavoimien kohdalta, ja tämä kehitys jatkuu edelleen. Kun operaatioita lähdetään suunnittelemaan tai operaatiotoimintaa ja vastuita, niin ne suuret päätökset tehdään osittain ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa ja sitten puolustuspoliittisessa selonteossa. Ja ne suuret suunnittelupäätökset tehdään tietysti Washingtonin huippukokouksessa tämän vuoden heinäkuussa. Eli siinä vaiheessa rakentaminen on alkanut. Olen jo käynyt keskustelua puolustusvoimien ja puolustusministerin kanssa siitä,
millä tavalla tulemme kehittämään reserviä. Olen varma siitä, että me tulemme löytämään sellaisia toimivia malleja, jossa meidän kyky toimia ripeästi on jopa parempaa kuin tänä päivänä, joka varmasti tarkoittaa myös sitä, että reserviä pitää kehittää. Ja jos me katsomme suomalaisten maanpuolustustahtoa tällä hetkellä, niin on myös aika rauhallisin mieliseen suhteen, etteikö sen tyyppistä reserviä löydy. Otetaan seuraavaksi täältä vasemmasta reunasta kolmannelta riviltä. Suvi Hautanen Ilta-Sanomista. Sanoitte puheessanne eduskunnassa, että haluatte jatkaa presidentti Martti Ahtisaaren rauhanvälitystyötä. Minkälaisia suunnitelmia teillä on rauhanvälityksen osalta ja oletteko kaavaillut Pekka Haavistolle minkälaista roolia? Mä kävin itse asiassa lounaalla Pekka Haaviston kanssa tässä tällä viikolla. Ja rauhanvälitys on sellainen tehtävä, kun puhutaan perinteistä rauhanvälityksestä, jossa ikään kuin nimitetään yksi henkilö jonkinnäköiseksi erityisedustajaksi, rauhanvälittäjäksi, niin siinä on aika pitkälti henkilöstä ajasta ja paikasta kiinni. Jos tulee sellainen tilanne, jossa tarvitaan Pekka Haaviston kaltaista osaamista, niin ilman muuta. Yksi syy tietysti sille, että otin kabinettiini rauhanvälityksen erityisosaajan Ville Brymmänen, oli se, että sitä kautta me pysymme hyvin ajantasalla siitä, että josko Suomelle, suomalaisille jossain tilanteessa olisi kysyntää. Tietysti presidentin roolissa sitä on vaikea tehdä, on muutamia poikkeuksia, Martti Ahtisaari Kosovossa, mutta se sitten tulee ikään kuin siitä kansainvälisestä taustasta. Se, mitä halusin vaan viestittää, on se, että meillä on kyky toimia rauhanvälityksen suurmaana, suurvaltana, myös NATO-jäsenenä, ihan samalla tavalla kuin Norjalla on aikaisemmin ollut. Meillä on paljon osaamista rauhanvälityksessä sekä kansalaisjärjestöpuolelta, CMI tietysti yksi niistä, mutta sitten henkilöpuolella tietysti Pekka Haavisto on yksi meidän kärkinimistä. Olen ihan varma siitä, että Pekka Haavistolle tulee löytymään hyviä kansainvälisiä tehtäviä, jos hän niitä haluaa vastaanottaa, ja tulen tietysti omalta osaltani niitä edesauttamaan. Jatketaan täältä vasemmalta puolelta ensin Sveriges Radio ja sitten Helsingin Sanomat. Hei, Carina Holmberg, Sveriges Radio. Två frågor på svenska. Först, har du fått några gratulationer, reaktioner från Ryssland? Och två, hur ser du på hur Sverige och Finlands relationer kan utvecklas när och om Sverige väl blir medlem i NATO? Ja, jag trodde faktiskt att du frågade om jag har fått några gratulationer från Sverige, så det var därför jag var lite överraskad. Nej, jag har inte fått några gratulationer från Ryssland och förväntar mig inga heller. Men däremot har jag fått mycket gratulationer från Sverige och våra nordiska vänner överhuvudtaget. Vi har aldrig känt mig lika nordisk som jag gör i dagens läge. Mycket svensk också på många sätt. Och det är självklart att vi ville främja Sveriges NATO-medlemskap från början. Det var synd att vi inte kunde gå in samtidigt. Men i realpolitik så måste man göra sina beslut på basen av egna intressen och därtill se till att grannens intresse gynnas. Och nu talar jag om vår västländska granne, inte vår östra granne. Nu är det på det viset att i och med Sveriges NATO-medlemskap så kommer vår planering i försvarspolitiken att vara mycket närmare än tidigare. Den har ju varit nära den. Vi känner ju till, jag talar mycket i svenska offentligheten om det, att Sverige var ju de facto medlem i NATO den 4/4/2023. Och vi kommer att fortsätta med det här. Och jag är då på väg faktiskt till NATO-övningen uppe i norra Norge. Och tyvärr så lyckades vi inte få tidtabellerna att fungera på det viset att Ulf Kristersson skulle ha varit med den här gången. Men vi kommer säkert att göra många resor tillsammans. Juhlallisuuksiin ja tässä tasavallan presidentti Sauli Niinistö saapuu uutistoimisto AP, Associated Press. Huomasitte, tuossa autossa oli pelkästään vaakuna rekisterikilpenä. Te olette sanonut, että Suomella ei voi olla suhdetta Venäjään niin kauan kuin hyökkäyssota Ukrainassa jatkuu. Mutta varmasti jonkinlainen suhde täytyy Suomen luoda kuitenkin teidän presidenttinä Moskovaan. Minkälainen luulette, että se tulee olemaan miltä aivan kiitoksia. Joo, siis ehkä lähtökohtana on se, että suhteethan tällä hetkellä on oikeastaan kahdella tasolla. Yksi on käytännön taso, vaikkapa rajayhteistyö. Vaikka rajat on tällä hetkellä kiinni, niin meidän rajaviranomaiset käyvät keskustelua ja dialogia. Se on sitä käytännön läheistä työskentelyä. Toinen on tietysti sitten diplomaattitaso, eli meidän suurlähetystön suhteet, vaikkapa
vaikkapa Venäjän suurlähetystön virkamiehiin ja viranomaisiin. Poliittinen suhde on sitten aivan erilainen asia. Ja jotta ne voidaan jollain tavalla uudelleen henkiin herättää, niin se vaatii tietysti yhtäältä sitä, että Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan loppuu. Oikein. Toisaalta voi aina olla mahdollista, että Suomea pyydetään muodossa tai toisessa ottamaan yhteyttä Venäjän poliittiseen johtoon, mutta sen pyynnön pitää tulla meidän liittolaisilta. Millainen suhteeni Moskovaan on aikaisemmin ollut aika suora, olipa sitten kyse Anton Pojan tapauksesta tai Georgian sodasta tai muista. Eli olen aina kokenut, että silloin kun venäläisten poliittisten toimijoiden kanssa on tekemisissä, niin kannattaa puhua suoraan eikä kiemurrella. Sellainen se on edelleen, mutta tällä hetkellä se presidentti Niinistön neljäs pilari ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, eli suhteet Venäjään, niin niitä ei ole käytännössä olemassa. Ja seuraavat kaksi kysymystä tästä toiselta riviltä. Kiitos. Elina Kervinen, Helsingin Sanomat. Kysyisin ihan tällaista päivän asiasta. Israelin sotilaiden väitetään tulittaneen avustustarvikkeita ja ruokaa hakeneita palestiinalaisia Gaasassa. Ja siellä on aika paljon kuolleita ja loukkaantuneita. Miten tulkitsette tapahtumia ja miten nyt kansainvälisen yhteisön pitäisi tähän reagoida? Tässähän Kolumbia esimerkiksi kertoi jo lakkauttamansa asekaupat. Suomikin aseita hankkii Israelista, niin miten Suomi reagoi? Ja sitten jos sallitaan lyhyt toinen kysymys, mitä toivotte saavanne aikaan 101. päivän aikana tässä tehtävässä? Kiitos. Joo. Ehkä tuon ensimmäisen, niin sain informaation tuosta vähän aikaa sitten, ja kaikkia yksityiskohtia ei tässä vaiheessa tehdä. Se myös omalla tavallaan näyttää sen sodan julmuuden, mikä tällä hetkellä koetaan. Siis Gaasan alueella on yli 30 000 ihmistä kuollut. Ja Suomi tietysti omalta osaltaan tekee kaikkansa sen eteen, että rauha saadaan aikaiseksi jossain vaiheessa tulitauko. Siitä neuvotteluja käyvät tällä hetkellä Yhdysvallat aika vahvasti israelilaisten ja sitten palestiinalaisten kanssa. Humanitaarinen apu pitää saada perille. Jos jossain vaiheessa tulee tarvetta osallistua muodossa tai toisessa humanitaariseen apuun, se me tullaan antamaan. Jos jossain vaiheessa saadaan tulitauko ja rauha-aikaiseksi, niin silloin olemme myös valmiita varmasti keskustelemaan siitä, voidaanko lähettää rauhanturvaajia alueelle. Mutta tässä vaiheessa mun mielestä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ei pidä koskaan reagoida liian nopeasti, eli meidän pitää ensin nähdä faktat siitä, mitä siellä on tapahtunut, mikä on syy tähän, mutta tämä on vain osoitus siitä, että tämä sota on kerta kaikkiaan saatava loppumaan, koska liian moni ihminen siitä tällä hetkellä kärsii. 101. päivän aikana, niin kuten tuossa aikaisemmin totesin, niin rauhassa ja maltilla. Aina välillä se on niin, että ei se ole se presidentti, joka sitä asialistaansa ensimmäisen 100 päivän aikana rakentaa, vaan se on se asialista, joka rakentaa sen presidentin. Varmasti tällä asenteella menen päivä kerrallaan. Totta kai omalta osaltani ehkä määrittelin sen ulkopoliittisen linjan arvopohjaisen realismin, johonka päätökseni sitten seuraavan 100 päivän aikana tulee pohjautumaan. Mutta lähtökohta on se, että kaikki tapahtuu työn kautta. Sanna Raitaho, STT. Kysyisin myös kaksi kysymystä, jotka linkittyvät vähän toisiinsa. Ensimmäinen koskee Ukrainan sotaa. Ukraina on kärsinyt nyt paljon tappioita taistelukentällä ja Ukrainan presidentti on syyttänyt muun muassa länsimaiden aseavun hitautta tässä. Niin onko länsi tehnyt tarpeeksi ja mitkä tulisi seuraavien askeleiden tässä aseavussa olla? Ja sitten toinen kysymys. Moldovassa Transnistriassa nämä separatistialueen johto vaati tällä viikolla niin sanotusti suojelua Venäjältä. Niin onko tässä riskinä, että konflikti laajenee nyt muihinkin Euroopan maihin? Kiitoksia. Joo, pari huomiota tuohon. Se ensimmäinen on se, että konfliktithan voivat olla joko paikallisia ja alueellisia. Tietysti myös Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan on osoitus siitä, että olemme siirtymässä enemmän paikallisesta alueelliseen. Ja silloin riskitekijät kasvaa, muun muassa Transnistriassa ja Moldovassa. Olen aikoinaan ulkoministerinä siellä vierailu erityisesti Etyyn puheenjohtajamaan ominaisuudessa. Ja Transnistriahan on aika klassinen jäätynyt konflikti. Samantyyppinen kuin oli Nagorno-Karabakh tai samantyyppinen kuin on Etelä-Ossetia ja Abhaasia tällä hetkellä. Tietysti suora viesti siitä, että separatistit pyytävät suojelua, on viesti jostain. Eivät he sitä tee ilman jonkinnäköistä dialogia tai keskustelua venäläisten kanssa näin. Ainakin olettaisin. Jälleen kerran katsotaan rauhassa, miten tilanne kehittyy. Muutaman sanasen tuossa äsken vaihdon Moldovan suurlähettilään kanssa tilanteesta, mutta
vielä ei ole varmaa, mihinkä suuntaan se menee. Auttaako Ukraina länttä tarpeeksi? Kyllä ja ei. Jos ei autettaisi tarpeeksi, niin Ukraina ei enää olisi olemassa. Voidaanko tehdä enemmän? Kyllä ilman muuta. Suomi omalta osaltaan on tehnyt ja hoitanut omaa tonttiaan, siis sotilaiden apu 1,8 miljardia, kehitysapu 600 miljoonaa. Ja me tulemme tietysti tätä jatkamaan. Me hyvin todennäköisesti myös, kuten on aikaisemmin julkisuuteenkin ilmoitettu, niin menemme mukaan siihen G7-maiden aloitteeseen turvallisuussopimuksista muodossa tai toisessa. Ja jos me katsomme ammustuotantoa tällä hetkellä ylipäätään, niin Suomi on yksi niistä harvoista maista, jotka kykenevät myös auttamaan. Pitäisikö Euroopan ja Lännen auttaa enemmän? Kyllä, juuri nyt kaikista kriittisin sotilaallinen ja erityisesti ammuksiin ja aseisiin liittyvä tuki, niin on kiinni Yhdysvalloissa, Yhdysvaltojen sisäpolitiikassa, ja se pitäisi saada irrotettua. Ja samalla meidän pitää herätä muodosta ja toisessa Euroopan puolustusteollisuuden kehittämiseen, josta myös Ursula von der Leyen taisi tässä parisen päivää sitten pitää puheen, jossa oli erilaisia ajatuksia siitä, miten saamme oman ammustuotantomme nousemaan. Ymmärrän hyvin Zelenskin hädän ja puhuimme siitä Münchenin turvallisuuskonferenssissa, kun meillä oli epävirallinen tapaaminen. Niin me tulemme tietysti kansainvälisellä areenalla tekemään kaikkemme sen eteen, että Ukraina kaiken tarvittavan tuen saa. Me olemme tällä hetkellä aika selkeästi asemasodassa, mutta asemasota vaatii myös aseita ja ammuksia ja niitä pitää Ukrainalle antaa, koska ainoa tie rauhaan on valitettavasti sotatantereen kautta. Ja otetaan oikealta puolelta kolmas rivi. Carmela Walder, Svenska Yle, hej. Jag skulle gärna vilja höra om dina känslor under dagens lopp på svenska också och sen en annan känslofråga, det vill säga hur känns det att bli Mungsnäsbo? Ja, det här är, ja, nu har du förstås varit liksom en berg- och dalman känslomässigt, men på ett mycket positivt sätt. Kanske den mest rörande stunderna för mig personligen var förstås när jag varit tillsammans med min fru och vi har diskuterat den här stora dagen, men också det att vår dotter kunde komma från London och hälsa på också min systers fru. Men kanske största känslan kom när jag fick krama min pappa. Det är en ganska stor sak för en 88 år gammal eller ung pappa som faktiskt den 10 mars fyller 89. Och det kändes bra samtidigt också att kunna krama min bror. Det är sådana stora stunder, vi kommer från en helt normal familj, från Lövö faktiskt, helt bredvid Mungsnäs. Och det känns ju trevligt att flytta till Mungsnäs återigen. Någon har sagt att man sällan flyttar mer än 3 kilometer bort hemifrån. No, mitt barndomshem såldes förra januari förra året och det är 3 kilometer från Torpe. Alltså vi kallar inte det för Valtion vierasmaja mera, vi kallar det för Torpa. För att det låter lite mer hemtrevligt. Och sen är det på det viset att jag har gått i min första lekskola, som det kallades vid den tiden, var Kartintorpa, som är ett stenkast. Alltså bokstavligen ett stenkast från Torpe, 150 meter ungefär. Och sen är det 200 meter till Simmastigen 10, där mina morföräldrar bodde. Det är 500 meter till Elka, min första svenskspråkiga lekskola. 1 kilometer till min första skola i Mungsnäs, finska lågstadiet, och sen ungefär 1 kilometer till Mungsnäs svenska lågstadiet och 500 meter till mitt högstadiet. Så nu känns det ju sådär att man skulle vara så att säga kotikonnuilla, som man säger på finlandssvenska. Så det här känns riktigt bra, det är trevligt. Och sen förstås på Fiskatorpe har vi varit med familjen 1 maj i 56 år i sträck, så att pappa frågar genast att ska vi fortsätta traditionen? Självklart vi fortsätter traditionen. Ja jatketaan siitä kolmannelta riviltä ja voitan tästä suoraan mikrofonin eteesi. Toni Viljamaa Lännenmediasta. Mä kysyisin tuosta samaan aikaan näiden presidentin virkaanastujaisten aikaan, niin Venäjällä tuhannet kokoontuu Aleksei Navalnyin hautajaisiin. Mitä ajatuksia tämä herättää Venäjän sisäisestä tilanteesta ja onko lännellä, Euroopalla, jopa Suomella mitään keinoja rohkaista kansalaisyhteiskuntaa Venäjällä? No, lähtökohta on tietysti se, että tuomitsen Navalnyin poliittisen murhan ja olen vahvasti sitä mieltä, että Venäjän poliittinen johto pitää saada siitä vastuuseen. Tervehdin ilolla sitä, että Venäjän kansalaiset ovat mieltään osoittamassa tämän kansalaistaistelijan
hautajaisissa. Pystymmekö me kansalaisyhteiskuntaan vaikuttamaan? Se ei ehkä välttämättä ole presidentin tehtävä, siihen kansalaisjärjestöt löytävät omat keinonsa. Mutta pienetkin liikkeet, jotka tukee Venäjällä kansalaisyhteiskuntaa, demokratiaa, vapautta, sananvapautta, medinvapautta, niin että tervehdin arvopohjaisen realismin nimissä niin ilolla. Ja toivon tietysti, että se kehitys Venäjällä jatkuu, mutta kyllä meidän ehkä pitää siinäkin mielessä olla realistisia, että en nyt ihan lähiaikoina näe, että Venäjä olisi jollain tavalla muuttumassa liberaaliksi demokratiaksi, valitettavasti. Navalnin kuolema on eräänlainen symboli sille, missä tilassa Venäjä tällä hetkellä on. Ihmishengellä ei nykyiselle Venäjän johdolle näytä olevan minkäännäköistä merkitystä. Ihminen pystytään tappamaan, poistamaan ilman, että olkaa kolautetaan. Ole hyvä, toinen rivi. Leena Ylimutka Seiskasta. Muutama käytännön kysymys. Joko rouva Ines Stubbin työtilanteeseen on tullut ratkaisu? Ja toinen kysymys, mitä valtakunnan ykköskissat, muuttavatko myös he Munkkiniemeen? Joo, ehkä tähän ensimmäiseen kysymykseen, niin puolisonne varmasti on paras henkilö tähän vastaamaan sitten, kun hän on valmis siihen vastauksen antamaan. Kyse on hänen ammatillisesta identiteetistään ja hän saa kuten aina tehdä päätökset hyvinkin itsenäisesti ja rauhassa. Hyvin me tietenkin ymmärrämme sen, että hän on tasavallan presidentin puoliso ja siihen liittyy tiettyjä velvollisuuksia. Mutta eiköhän asiat yleensä myös ammatillisesti järjesty. Me olemme molemmat hyvinkin innokkaita tästä uudesta tehtävästä, joka tietysti lämmittää omaa sydäntäni ja en olisi varmaan tähän kisaan lähtenyt ilman, että molemmat olisivat tästä asiasta innostuneet, koska kun näihin kampanjoihin lähtee, niin sitähän pitää olettaa, että on myös mahdollisuus voittaa. Ja nyt kun tällä kertaa näin kävi, niin vaimo itse päättää sitten omasta ammatillisesta tulevaisuudesta ja mitä hän aikoo tehdä. Joo, Mailo ja Naala, kyllä ne vielä tuolla Itä-Espoossa hengailee, mutta kyllä ne torppaan sitten tulee. Meidän täytyy vaan nyt löytää joku sitten sopiva ratkaisu sille, että sanotaanko näin, että valtion omaisuus pysyy järjestyksessä ja siistinä. Hyvä. Sitten ehditään vielä kaksi kysymystä. Otetaan sieltä kolmannelta riviltä ja sen jälkeen Iltalehti. Silve Bjorn, Hufvudstadsbladet. Ni tog upp några resor i olika länder, men hur är det med telefonsamtal och sånt i andra världsledare? Finns det en inprickad, finns det några särskilda samtal ni ser fram emot nu och vad skulle ni i så fall tala om? Ja, jag tror att vi kommer att attackera alla de här samtalen på måndag då vi fortsätter vår planering och det är självklart att ett bra sätt att komma igång med diplomati och med att driva Finlands intressen är att använda telefonen. Jag har förstås gjort det inofficiellt redan med många sådana kollegor som antingen är statschefer i dagens läge eller ministrar eller sådana som har varit. Och sen är det dags för att informera om olika samtal som vi har så kommer vi säkert att informera om dem också. Jag kommer att resa mycket, att det är min plan i alla fall. För att jag är av den åsikten att du kan driva diplomati till en viss grad via videokonferenser. Men det bästa är det att du träffar dina kollegor runt omkring i världen. Det bästa sättet är ju förstås det att du går till ett internationellt möte. Unga veckan till exempel, FN-veckan i september är en sådan. Större konferenser som just jag var på i München är en annan. Men jag kommer nu aktivt att resa, det är självklart, för jag tycker att det är en viktig del av att driva Finlands intresse och en viktig del av diplomati. Men vi informerar sen om vem vi talar med och när och hur. Ole hyvä. Greta Karvala, Iltalehti. Herra tasavallan presidentti, olette Suomen informoiduin henkilö. Oletteko nyt enemmän huolissanne Suomen turvallisuudesta kuin presidenttiehdokkaana? Mihin meidän suomalaisten tulee varautua? Ja onko tämä, että menette NATO-harjoituksiin ensimmäisellä matkallanne, niin jonkunlainen lipun ja merkin osoittaminen? Kiitos. Ehkä tuo ensimmäisen mun mielestä. Tuo on oikein hyvä kysymys. En oikeastaan olettanut sitä saavani, mutta sanotaanko näin, että ne ensimmäiset niin sanotusti syväbriiffaukset, jotka olen saanut epävirallisesti ja muutoin,
niin ne antavat uskoa meidän järjestelmään ja meidän turvallisuustilanteeseen. Itse asiassa vahvistavat sitä huomattavastikin siitä, mitä oletin sen olevan. Tiesin aina, että meillä puolustusvoimat, meillä raja, meillä kaikki viranomaiset toimivat saumattomasti. Mutta sitten se tapa, jolla asiat on entiselle tulevalle presidentille esitetty, niin antoi kyllä vahvasti uskoa meidän yhteiskunnan kapasiteettiin ei vaan pitää kiinni oikeusvaltiosta, vaan myös turvallisuudesta. Ja olen siitä kiitollinen ja ylpeä. Eli tunnen oloni huomattavasti vielä turvallisemmaksi kuin mitä tunsin tuossa ennen 11. päivä toista. Toinen kysymys oli, mihin pitää varautua. Mun mielestä meidän varautumisen aste on hyvä. Skenaarioita pitää aina katsoa, mutta meidän varautumisen aste on siis, me lähdetään huoltovarmuudesta eteenpäin liikkeelle, niin on hyvä. Totta kai mustia joutsenia tulee aina, yllätyksiä tulee tapahtumaan, mutta tärkeintä on se, että niihin kyetään sitten reagoimaan tarkoituksenmukaisella tavalla. Sitten se, että matkustan ensimmäisenä tällaiselle työmatkalle NATO-harjoitukseen, niin ehkä se on omalla tavallaan myös osoitus uuden aikakauden alusta. Ja siis jos joku olisi muutama vuosi, 2 vuotta sitten sanonut, että Suomen tasavallan seuraava presidentti matkustaa viikko virkaanastujen jälkeen NATO-harjoitukseen yhdessä Norjan pääministerin kanssa tilanteessa, jossa Suomi on NATO-jäsen, niin olisin ehkä pyörittänyt päätäni. Mutta uusi tasavallan presidentti sopeutuu tilanteeseen. Kiitoksia osallistumisesta. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos.